Batman! Batman! Pitääkö mun nyt hoitaa sitä sohmaa päällä tai ei? Batman, sinä alkaa pikkusen punainen valo. Ha? Din, hanne, din, hanne, din. Hanne, din ja din, Batman. Ja din, Batman. Ottaako se nyt kaikki aika tänne? Mä en tiedä nyt. Aha, kova kuva. Hello! Hello! Jag är din brandman! Okej.